Moi! Tänään meillä on vertailussa 2 pyörämittaria, Wahoo Element Bolt ja Garmin 520. Mä en ole mikään himomittaaja. Mä pärjäsin pitkään ihan markettimittarilla 20 vehkeellä. Sitten jossain vaiheessa mä halusin, että mä pystyn siirtämään mittaria pyörästä toiseen, niin sitten mä halusin GPS-mittari ja ostin käytettynä Garmin 500. Mua itse henkilökohtaisesti kiinnostaa ihan perusasiat, niin kuin nopeus, matka, aika, keskinopeus. Että ei mitään sinänsä ihmeellistä tarvita. No, nyt sitten mä oon ruvennut viime aikoina kaipaamaan vähän navigointia, että jotenkin breveteillä ja muilla vastaavilla pidemmillä reissuilla, niin ei jaksa ainakaan vasta kännykkää, että olisi kiva, jos se mittari osaisi navigoida. Ja sitten mä rupesin katselemaan vähän uusia mittareita. No mä ostin sitten itselle tämän Wahoo Element Boltin, mikä oli ihan kiinnostava tuote, mutta sitten kuitenkin jäi vähän kaivelemaan, että mitä mä olisin saanut, jos mä olisin ostanut ton Garminin. Garmin 520 maksaa sen vähän yli 300 ja tää Wahoo maksoi vähän yli 200. No mä sain sitten Tuomisen Topilta lainaan tämän Garmin 520. Topihan on siis kova triatlonisti, Ironman, suoritettu moneen kertaan ja yleisesti kova jätkä. Ja nyt mulla on mahdollisuus testaa näitä 2 mittaria keskenään. Nämä laitteet on fyysisesti tosi lähellä toisiaan. Tässä on Wahoo, löytyy nappeja ympäriltä, ei ole kosketusnäyttöä. Ja tässä on Garmini yhtä lailla, löytyy napit ympäriltä, ei ole kosketusnäyttöä. Eli käyttö tapahtuu näillä reunojen näppäimillä. Suurin ero näissä ehkä on se, että Garminissa on värinäyttö ja tässä Wahoossa on toinen mustavalkoinen näyttö. Perustoiminnolta nämä on aivan sama. Mittaa ihan yhtä lailla nopeudet, ajat, keskinopeudet. Muut perustiedot, mitä sä saat, on useita eri näyttöjä ja sä voit itse kustomoida sen, että mitä niin näytöllä näkyy. Ja Garminissa on ANT+, mahdollisuus liittää noita sensoreita, sykemittareita ja muita. Ja Wahoossa on sitä ANT+ ja Bluetooth, että tukee sitten vähän useampia laitteita. Kannattaa etukäteen tarkistaa, jos on itsellä jotain sensoreita, vaikka wattimittareita tai muuta, että toimiihan nyt varmasti ennen kuin tekee mitään ostopäätöksiä. Näissä laitteissa on semmoinen fundamentaali ero, että Wahoo konfiguroidaan ja sitä ohjataan hyvin paljon kännykän kautta, kun taas Garmin on itsenäinen laite ja säädöt ja muut asiat tehdään laitteen kautta. Ja se on vähän, mistä tykkää. Tavallaan Wahoon kohdalla sä tarvit aina sen kännykän, se ei toimi. Tai sä et pysty muuttaa asetuksia, jos sulla ei ole sitä kännykkää käsillä. Garminissa taas kaiken voi tehdä tästä laitteesta, mutta toisaalta taas tuon laitteen näppäimillä asetusten tekeminen on välillä tosi työlästä. Siitä voi jokainen miettiä, että kumpi on sitten itselleen se parempi preferenssi. Mä kyselin vähän sosiaalisissa medioissa ihmisiltä, että mitä te haluaisitte tietää, mitä eroa näissä 2 mittarissa on. Eero Lukin ja Kimmo Aalto on kysellyt, että minkälainen ensikäyttäjäkokemus ja miten helppo näitä on käyttää. No täytyy sanoa, että ohjekirjaa tietenkään ei tarvinnut kummaskaan kaivaa esiin, että molemmat vaan virrat päälle ja sen kun lähti mittaamaan, käyttö on hyvin loogista ja selkeää. Ja nuo näytöt ohjaa tosi hyvin sen, että mitä sun pitää tehdä. Molempien käyttötuntuma on hyvä, napit niissä on selkeä tuntuma, niitä on helppo painaa, myöskin hanskat kädessä. Kummassakaan ei ole kosketusnäyttöä, eli ei ole mitään kosketusnäyttöön liittyviä ongelmia. Möttösen Eero on kysellyt, että mitä eroa näytöissä on, onko jotain eroa heijastuksissa tai muuta. No tässä kohtaa tietysti suuri ero on se, että toisessa on värinäyttö Garminissa ja Wahoossa on vaan mustavalkoinen näyttö. Wahoon näyttö on ihan pikkasen tarkempi
kuin toi Garminin näyttö. Mutta näissä perusnäytöissä, missä on nopeudet ja muut asiat esillä, niin itse asiassa sillä ei ole juurikaan merkitystä, että onko sulla värit tai ei. Ne on aika tasavertaisia. Vahvuussa on pikkasen parempi kontrasti, mutta käytännössä sitä eroa ei huomaa, sillä ei ole merkitystä. Kirkkausvalossa on välillä vaikea erottaa, että etenkin sit karttanäyttöjen puolella, että mitä siinä ruudulla oikein on. Erikoisuutena tuossa vahvuussa on tommonen LED-rivi, joka esimerkiksi osaa näyttää sulle, että pitääkö sun kääntyä vasemmalle tai oikealle, että se LED-rivi itsessään ohjaa sua. Sun ei välttämättä tarvitse aina katsoa sitä itse näyttöä. Jukka Järveläinen esitti loistava kysymyksen, mikä itseänikin kiinnostaa tosi paljon. Miten kauan näissä laitteissa kestää akku? Mulla ei ollut tämän testijakson aikana mahdollisuutta testata yhdellä pitkällä ajolla, että miten kauan ja kummaskin kestää pidempään akku. Internetin perusteella Wahoon akun kesto on parempi kuin tämän Garminin. Akun kestoon vaikuttaa tietysti monet asiat. Jos sulla on navigointi esimerkiksi päällä, niin akku kuluu paljon nopeammin. Samaten myös taustavalon käyttö kuluttaa akkua paljon enemmän. On kuitenkin selvää, että tämä mustavalkoinen näyttö kuluttaa varmasti vähemmän akkua kuin tämä Garminin värinäyttö. Se, mikä tässä akkukestohommassa on tärkeää, niin on se, että miten tähän saa varavirta lähteen kiinni. Garminin mittareissahan täällä pohjassa on se, mihin töpseli tulee kiinni. Ja kun se on tämmöisessä mountissa kiinni, niin siihen ei mitään varavirtaa saa. Wahossa sen sijaan tää on täällä takana, joten tähän on paljon helpompi sitten virittää lisävirtalähde ajoajaksi. Kiinnostaa jotenkin brevettikuskeja silloin, kun pitää ajaa vaikka vuorokausi putkeen, niin miten sit saa lisävirtaa tähän laitteeseen. Petri Väisänen kysyy, että no miten tää tukee sit pidempää kehitystä pidemmällä aikavälillä. Ja tässä kohtaa on myöskin fundamentaali ero. Garmin tarjoaa pelkän mittarin lisäksi myös Garmin Connect-palvelun, missä sä voit seurata sun suorituksia, sä voit suunnitella sun ajoja, sä voit suunnitella sun treenejä, nähdä tilastotietoa. Wahoolla ei ole mitään tällaista. Wahoo luottaa sitten taas kolmannen osapuolen palveluihin. Wahoo tarjoaa vaan mittarin ja sitten esimerkiksi sieltä tiedot synkronoidaan Stravaan. Mä oon itse Strava-käyttäjä ja sekä Garminista että Wahoosta mä saan ne datat Stravaan ja mä voin sitten siellä tehdä sen analyysin, mitä mä haluan tehdä. Tuomas Vireen esitti aiheellisen kysymyksen Twitterissä. Hän kysyi, että mihin tällaista mittaria tarvitaan. Hyvä kysymys. Nämä maksaa monta sataa euroa. Tarvitko se tällaista oikeasti yhtään mihinkään? Jos sulla on jotain tavoitteita, niin silloin sun tarvii jollakin tavalla pystyä myös mittaamaan, että ootko sä pääsemässä tai saavuttamassa niitä sun tavoitteita. Silloin sä tarvit mittaria. Jos sä ajelet vaan huvikseen omaksi iloksi, niin näistä ei ole sulle välttämättä mitään iloa. Navigointi on semmoinen, mitä moni kysyy, että mitä eroa näiden laitteiden navigoinnissa on. Kumpikaan näistä mittareista ei osaa reitittää uudelleen. Eli nämä molemmat mittarit on semmoiset, että ne reitti suunnitellaan etukäteen, sitten se ladataan tähän mittariin ja sen jälkeen se osaa neuvoa sua, että ootko sä siinä reitillä vai et. Jälleen kerran ominaisuudet on hyvin lähellä toisiaan. Molempiin ladataan reitti, molemmat kertoo pitääkö kääntyä vasemmalle tai oikealle, eli molemmat osaa opastaa. Molemmissa on äänimerkit, molemmissa on nuolet, molemmissa on miten monta metriä seuraavaan käännöksiin, molemmissa on kartta, molemmissa on piste kartalla, mihin suuntaan olet menossa ja näkyy sun reitti siinä kartalla. Garminin värinäytöstä on se etu, että sun on kartta auki, sä näet sininen on vettä, keltainen on peltoa, vihreä on maata. Wahoossahan on mustavalkoinen näyttö, että sä et siitä tämmöisiä yksityiskohtia näe. Toisaalta Wahoon parempi kontrastinen kaksivärinen näyttö ja yksinkertaisemmat kartat on sitten taas vauhdissa helpompi lukea. Garminista semmonen erikoishuomautus, siinä on oletuksena semmonen base mappi, mikä ei käytännössä näyttää, että missä on vettä ja missä on maata. Sillä ei tee oikeastaan käytännössä yhtään mitään. Silloin sä näet pelkän viivan, missä sun pitää olla. Ihan pienellä kikkailulla ja sorminäppäryydellä sinne saisit ladattua OpenStreetMapin kartan, mikä on huomattavasti yksityiskohtaisempi ja parempi. Se kannattaa ehdottomasti tehdä, jos aikoo Garminia käyttää. Kartan osalta mun mielipiteet heittelee koko ajan ees taas. Välillä tuntuu, että Garminin, kun siellä on niin paljon detaileja ja värejä on kuitenkin sit vaikea erottaa, aurinkolasit päässä, aurinko paistaa, se on vaikea erottaa niitä värejä toisistaan. Tuntuu, että sä et näe kuitenkaan sit, mihin sun pitäisi mennä yhtään sen paremmin kuin tästä mustavalkon näytöstä. Mutta sitten taas toisaalta, kun pysähtyy, oot vaikka eksyksissä, sun pitää katsoa, niin se kartta on taas paljon havainnollisempi. Se vähän tilanteesta riippuu, että kumpi on sitten parempi. Käytännön navigointitilannehan on se, että mä oon tien päällä, mittari sanoo käänny vasemmalle, käänny oikealle, ja näitä ohjeita on ihan yhtä helppo seurata kummasta tahansa mittarista.
Tää kun juurakos vetellä, niin aika vaikea välillä tuota karttaa seurata. Mähän on laittanut siis tänne GPX-reitin, eli siinä ei oo mitään oikealle vasemmalle kääntämistä tietoja. Semmoisella tiedolla ei metäs paljon muutakaan mitään tee, että pikemminkin tämmöstä seuraa viivaa touhuu. Vahuussa semmonen erittäin ärsyttävä ominaisuus, kun pysähtyy, niin sit siihen tulee tommonen puolen ruudun kokoinen autopauset-ilmoitus, joka sitten tietenkin peittää sen kartan, että se pysähdyt ja haluaisit katsoa karttaa, että no mihin päin pitää mennä, niin sit siihen tulee päälle semmonen hirveä lätkä. No nyt mä sitten ajoin harhaan, eli tahallaan vedin pois reitiltä, ja nyt katsotaan sitten, miten me näiden mittareiden perusteella pystytään selvittämään, että missä mä oikein oon. No tässä vahuussa, se kun zoomaa vähän taaksepäin, tässä on vähän näitä kuitenkin jotain maamerkkiä ympärillä, niin muutamalla napipainalluksella oikeastaan selviää se, että missä mennään. Garminissa sen sijaan, että karttaa ei pysty zoomailemaan tässä mitenkään nopeasti, tässä automaattinen zoomi päällä. Että tässä pitää mennä tänne valikoiden uumeniin ja kliksuttaa 1000 kertaa, sit pystyy zoomaamaan vähän taaksepäin. Tuo off-course varoitus on ihan kätevä, toimii aika hyvin. Kartassa pystyy yleensä katsomaan, että tossa on 90 asteen käännös, sitten käännetään vasemmalle tai oikealle. Jos on Y-risteyksiä, niin silloin on aika vaikea hahmottaa se, että mihin pitäisi mennä, koska toi kartta kuitenkin kummassakin on niin epätarkka. Ja tämmöisissä Y-risteystilanteissa sitten off-course varoitus tulee sen jälkeen, kun sä olette vähän aikaa ajanut sitä väärää reittiä, mikä tietenkin ottaa päähän siellä metsän keskellä. Nyt mä ajoin sitten viimeisen vartin semmoisella mettäalueella, missä mä en koskaan ennen ajanut. Tää ristelee polkuja tosi paljon, täällä on siis helppo ajaa harhaa ja mä olin tänne sitten piirrellyt tämmöisen reitin ja katsoin, että miten mä pysyn kartalla. Onnistui tosi hyvin mun mielestä. Mä ajoin vain yhden kerran harhaa, muuten mä pystyin hyvin seuraamaan sitä, että mihin mun kuuluu mennä. Vastauksena kysymykseen, kumman ostasit, vastaus on helppo, ostaisin vahuun, koska ostin sen jo. Ostopäätökseen mun vaikutti tietysti satasen halvempi hinta ja parempi akun kesto ja myöskin se, että nämä navigaatio-ominaisuudet vaikutti semmoisilta, että ne vastaa mun tarpeita. Garminissa hyvää on Garmin Connecti, eli jos sulla on historia esimerkiksi Garmin Connectissa, niin sä pystyt jatkamaan sen käyttöön normaalisti tämän Garminin kanssa. Vahuustahan Garmin Connectiin mitä ei saa. Garminin hyvä on myös kuitenkin tää värinäyttö ja tietenkin toi kartta. Sitten jos tarvii karttaa oikeasti ruveta lukemaan, niin se onnistuu paljon paremmin tuolta värinäytöltä. Kiitos kun katsoin. Toivottavasti tästä oli jollekin jotain apua, jos on uutta mittaria hankkimassa.